Parkettilattia on aito, luonnollinen ja ympäristöystävällinen. Se on valmistettu puusta, joka kasvaa hyvin hoidetussa metsässä. Metsä on tehokas hiilinielu. Puut imevät ilmasta hiilidioksidia ja hyödyntävät sitä kasvuunsa, vapauttaen samalla ilmakehään runsaasti happea. Joka kerta, kun puu kaadetaan, useita uusia taimia istutetaan sen tilalle. Puun vuotuinen kokonaiskasvu ylittää aina sen määrän, joka metsistä korjataan. Tuotantoketjumme on suunniteltu kuormittamaan ympäristöä niin vähän kuin mahdollista. Valtaosa käyttämästämme raaka-aineesta hankitaan tehtaiden läheisyydestä ja rekat saapuvat mahdollisimman täysinä. Valmistuksessa kiinnitämme erityistä huomiota niin työntekijöiden kuin ympäristönkin hyvinvointiin. Noudatamme tarkasti kaikkia terveys- ja turvallisuusvaatimuksia. Prosessi ei kuluta juuri lainkaan vettä eikä synnytä päästöjä. Päinvastoin, sivutuotteena syntyy bioenergiaa, jonka ympäröivä yhteiskunta pystyy tehokkaasti hyödyntämään. Parkettilattia on helppo asentaa ja hoitaa. Se on luotettava ja huoleton valinta vuosikymmenten ajaksi, tarjoten samalla vankan perustan onnelliselle arkielämälle. Ja kun viimein tulee aika hankkia uusi lattia, vanha voidaan kierrättää, esimerkiksi polttamalla se energiaksi. Parkettilattia on useammallakin tavalla uusien sukupolvien vaihtoehto.